Niin, Pasi Hiltunen, tässä Kosanatta-turnaus on noin puolivälissä ja pidetään tämmöistä A-studio-tyyppistä haastatteluhetkeä tässä hotelliaulassa. Mitenkäs päävalmentajan näkökulmasta turnaus on sujunut 0-0 ja sitten toisaalta projektijoukkue 99 kanssa? No joo, meillä on mennyt ihan mallikkaasti tämä, että vanhempien 99 kanssa tässä on jo vähän näitä vähän niin sanottuja tuttuja asioita käyty läpi ja yritetty taas niitä siirtää tuonne pelikentälle ja pojille on mennyt ihan hyvin, että peli on mennyt rönnepyystä taas napsun verran eteenpäin, että ollaan otettu taas uusia asioita ja hyvin, hyvin nousujohteista ollut tämän pelaaminen, että peli on oikein mallikasta. Ja nollien osalta taas siellä on paljon uusia pelaajia ja asiat on aika lailla uusia. Ihan selkeästi näkee, että ehkä ne roolit täällä on hieman erilaiset kuin seurajoukkueessa, että vähän enemmän semmoisia sidottuja ja enemmän kurialaisia ne tehtävät täällä kuin seurajoukkueessa. Ja kovasti ollaan yritetty pojille piirtää ja kertoa, että mitä sillä pitäisi tehdä, mutta hyvin, hyvin pojat on kyllä suoriutunut. No, jos ajattelee sit sitä, että on totta kai joukkoja on jonkin verran vaihtunut jo sieltä Ronnepyyn MM-kilpailusta, niin miten niin kun ysien ryhmässä, kuinka näet, että miten uudet on istunut ryhmään, noin niin kun henkisesti ja muuta? No joo, siis todellakin hyvin, että siellä on tullut tosiaan uusia poikia ja nämä niin sanotut konkariosasto on hyvin ottanut nämä uudet matkaa ja pelisysteemissäkin niin tosissaankin hyvin onnistunut nämä. Ja ihan mallikasta pelaamista uusilta pojilta. Niin, tänään pelataan vielä viimeiset alkulohkonottelut ja sitten katsotaan, missä asennossa ollaan. Mennään kohti sunnuntaita. Mitkä sulla on odotukset molempien ryhmien osalta? No kyllä ysien osalta niin ihan selkeästi ollut, että tämä turnaus voitetaan. Se on ollut ihan lähtökohta. Ja nollien tavoitteet on ollut vähän vaatimattomampia ihan senkin takia, että tämä on ihan uutta juttua ja lähdetty vähän niin kuin haistelemaan tätä maajoukkuetoimintaa ja maajoukkueen pelitapaa, mutta katsotaan, ihan mielenkiintoista. Nollat on kyllä väkevästi taistellut, puolustanut ja voitto ja tasuri ihan hyviä joukkueita vastaan kuitenkin ja vähän siipirikkoisenakin vielä menty, että ihan hyvin ja katsotaan, mielenkiintoista. Jos ihan loppuu vielä Pasi Hiltunen, niin miten muuta kaikki on toiminut, kuljetukset, ruokailut sun muut? No kyllähän tämä on ihan arvosanalla 10, että tämä on taustajoukot on tehnyt kyllä niin millimetrin tarkkaa työtä, että ei täällä ole tarvinnut arpoaikaa etsiä eikä odotella, että ruoka on ollut hyvää ja aikataulut on pitänyt ja kaikki on toiminut hienosti. Lettuja ei ole vielä tullut. No, lettuja ei ole tullut, että niitä on kyllä tässä odoteltu ja vähän toivottukin, että katsotaan. Tässähän on vielä leiriä jäljellä, että jospa ne sieltä tulisi vielä valmentajalle ne letut. Hyvä, kiitos.